No niin. Hyvä kirjayleisö. Hyvä elokuvayleisö. Palaamme kohta tähän alun kohtaukseen. Tai vieressä istuva ihminen voisi kertoa, mihin se liittyy, miksi se on oleellista. Jos oikein muistan, niin paholainen luultavasti elokuvan alussa mittalaan kengän pohjaa. Filosofisesti paljonko ne kuluu missäkin tilanteessa. Seinen rannoilla lähinnä heroinistien käytössä, mutta myös opiskeliikkeen, aktivistien, anarkistien käytössä. Kengänpohjat on kulutustavaraa ja jalat on Bressonille tietenkin yksi. Ei niinkään fetissi, Bunuelin oli fetissi. Se sai niistä hyvin erilaisia kiksejä. Bresson ei ollut niistä luullakseni erottisesti kiinnostunut, mutta kuvasi niitä kyllä todella paljon koko ajan. Hyvä. Me palaamme kohta enemmän tarkemmin asiaan, mistä ja miksi, miten oli kyse. Mutta jos sitä ennen, otetaan hyvin tiivistetysti palopuhetta siitä, että miksi olemme täällä, miksi olemme olemassa, mitä on oleminen ja eläminen, mitä on kulttuuri ja sivistys. Ollaan keskellä toisaalta viheliäistä hälinää. Kaikkialta kuuluu ääntä, joka puolella on liikaa valoa. Jos tämän kaiken voisi muuttaa edes mustavalkoiseksi ja mykäksi, niin tämä on huomattavasti parempi. Mutta itse asiasisältö, minkä vuoksi tässä ollaan, niin se on toki se erittäin tärkeä osa siitä, mitä on sivistys, tieto, kulttuuri ja mitä on olla olemassa sosiaalinen ihminen, jokainen ihmis ja eläin, elävä olento on vähintään jollain lailla sosiaalinen. Mutta siis me ollaan tää suomen kielestä. Me ollaan tää sisällön tekemisestä, totuudesta ja kauneudesta. Ja me ollaan tää vallankumouksesta. Muuttaaksemme maailmaa, yrittääksemme karsia turhaa roskaa pois ja tehdä tilalle jotain, joka yrittäisi auttaa avaamaan jotain uutta. Mutta se manifestista, nyt olemme lavalla elokuvatutkija, tietokirjailija Lauri Timosen kanssa. Nyt alun performanssi, joka oli tällainen erittäin spontaanisti, erittäin lennosta tehty, niin toki ei hahmottunut juurikaan istuvalle yleisölle, lähellä seisovalle yleisölle, mutta jos verkkoon se kuvataan, elokuvaan kuvataan, niin silloin juuri tämä Laurin äsken ilmaiseva juttu, niin silloin se avautuu ja paljastuu ja sen tarkoitus on kertoa jotain ja Bressonilla se kertoo. Mut mennään Lauri Timosen ei elämä trilogiaan Pasolinin kaltaisesti, vaan eurooppalaisen elokuvan trilogiaan, 3000-sivuisen järkäleen, 1000-sivuisen eurooppalaista elokuvaa, kulttuuripolitiikkaa, politiikkaa,
elämää, Euroopan sodan jälkeisen historian käsittelyä luotaavan trilogian sisältöön. Mä jatkan vielä lyhyesti siitä, että käynnistys siis, aloitit sen saksalaisella Fassbinderillä, jatkoit italialaisella Fellinillä ja nyt oli Ranskan suuri elokuvan tekijä, ranskalaisen elokuvan ja maailman elokuvan mestari Robert Bresson. Ota ensin vain jotain tästä lähtöprosessista. Olitko lähestekeen elokuvatutkija toimittaja Lauri Timonen niin 3000 sivun eurooppalaisen kulttuuripolitiikan historiaa, joka tulee jäämään merkkiteoksena suomalaiseen ja jopa maailmankirjallisuuteen monelta osin? Niin, kaikille 20 lukijalle varmaan jää. Ei se, kyllä se alkoi ihan tuosta Fassbinderista vaan, mutta filmihullu maksaa niin huonoja palkkoja, missä mä oon töissä muuten, niin apurahakemuksissa nämä trilogiajutut näyttää paremmalta, niin sitten piti vähän kehitellä tämmöinen strategia. Kyllä se siinä vähitellen selvisi itsellekin, mutta ei se ollut mikään tämmöinen diabolinen stalinilainen 5-vuotissuunnitelma alusta asti, että en todellakaan tiennyt, että 3 vuotta sitten, että Bresson kirja olisi koskaan tulossa tai jotain. Että kyllä ne aina yksi kirja kerrallaan tehdään. No nyt seuraavat on kyllä jo, näistä on tullut sen verran häiriintynyttä itseluottamusta päähän, että seuraavat 4 kirjan aihetta on kyllä jo päätetty kaikki ulossa päässäni. Että seuraava trilogia ja sen jälkeinenkin teos vielä. Mutta nämä oli kyllä ihan yksi kerralla, ei ollut mitään suurta suunnitelmaa alun perin. No, koska tämän kaltainen kirjoitustyö ja tutkimustyö ei toki vanhene päiväperhon lailla kvartaalissa, vaan se epäilemättä jää siis elämään pitemmäksikin aikaa. Totta kai aina löytyy uutta. Niin ota ennen kuin menemme ja mennään, anteeksi, minua häiritti tämä epäpuhuminen, eli mennään siis passiivimuodolla, niin ennen kuin mennään Bressoniin, niin ota vähän Fassbinderista ja Fellinistä. Miksi Fassbinder ja Fellini on niin merkittäviä eurooppalaisia elokuvantekijöitä? No, Fassbinder tietysti siksi, että mykkäkaudella saksalainen elokuva oli hetken aikaa maailman parasta, mutta Hitler kaikkien muiden onnistuneiden projektinsa ohella onnistui tuhoamaan myös saksalaisen elokuvan aika totaalisesti. Mä jo uskallan väittää jopa, että pysyvästi se on vieläkin karmeita. Fassbinder oli se ainoa rohkea siellä, joka tuli sitten toisen maailmansodan jälkeen ja nimenomaan näiden sukupolvien keskelle. Se uusi sukupolvi, jossa isät ja äidit oli ollut, ellei suoranaisia natseja, niin puolinatseja, ainakin hiljaa hyväksynyt tämän touhun. Ja siis täysin järkyttävä paikka. Fassbinder pystyi käsittämättömällä henkilökohtaisella rohkeudella tulemaan siihen tuulen keskelle. Kaikilleksi hän oli tietenkin narkomaania, homoseksuaalia ja kaikkea muuta, mistä ei varmaankaan porvarista kauheasti tykkää näistä asioista, mutta hän oli niin kuin poikkeuksellisen vahva henkilö tässä mielessä. Fellini on aivan toisenlainen, vähän lullutetumpi tapaus. Poliittisesti ja uskonnollisestikin sitä ehkä kiinnostaa ne seremoniat enemmän. Ja, että se voi pilkata paavia tekemällä vaikka Rooman elokuvasta siitä tämmöisen sähköisen muotinäytöksen. Mä en koskaan menisi sanoa Felliniä välttämättä ensimmäisenä uskonnolliseksi elokuvan tekijäksi. Se on tietenkin mukana La Stradassa ja muualla, mutta se on vähän semmoista myyteillä pelleilyä. Bresson taas on tietysti järisyttävän vakava ja se pisti mullekin ihan luun kurkkuun sitten, että täysin toisella niin kuin nämä kaksi
edellistä hahmoa, jotka myös rakasti julkisuutta ja oli suvereeneja aina siis esiintyessään festivaaleilla ja leiristöydessä ja muualla. Ja sitten Bresson oli tämmöinen Salinger-hahmo enemmän, erakko. Kyllä se nuorempana on tuolla TV-haastattelu ja muita, mutta kyllä se aika jäykkä oli. Plus, että sieltä ei irronnut kauheasti mitään anekdoottia tai seksitarinaa tai tällaista, mitä näin pitkässä kirjassa olisi hyvä olla, että lukijat ei täysin kyllästy. 200 liuskaa montasideuria voi olla aika tappavaa. Ei siellä semmoista olekaan tietenkään. No, hyvä kysymys on ihan tavattoman aihe, tavattoman laaja, niin ota silti, kun sä tähän viittasit, niin poliittisesti, elokuvakulttuurisesti, niin mistä kaikki omalta osaltaan, niin minkä tyyppisestä elokuvan historiasta lähti ponnistaan Fassbinder, Fellini, Bresson? Mikä on niillä se suuri historia siellä taustalla? Meillä kaikilla on historia. Mitään nykyisyyttä ei ole ilman historiaa. No, Fassbinder on helpoin vastata siinä mielessä, että se rakasti Hollywoodia, Douglas Sirkkiä ja Hollywood-melodraamoja ja Hollywood-rikoselokuva, mitä tahansa on klassista Hollywood-kautta. Fellini tietysti väitti, mutta se valehteli koko ajan, että sillä ei ole mitään vaikutteita. Se oli Rossellinin oppilas ja ehti olla kyllä neorealismin alkuvaiheessa mukana itsekin, mutta siis Fellinin höpinöitä ei kannata ottaa vakavasti niitä haastattelulausuntoja, että sehän puhuu ihan mitä vaan sattuu. Ja Bresson taas on kyllä aika oma planeetta. Se ei ollut ehkä sellainen perinteinen elokuvakerhojen suurkuluttaja, tai kyllä se niitä katso, mutta se oli aika lailla, tuli ehkä muista maista, maalaustaiteista, kirjallisuudesta, tällaisista naapuritaiteista enemmän. Se ei ollut niinkään sinefiili sitten, mutta Fassbinder noista kolmesta se, joka eniten kuluttiin varmastikin arkistojen penkkejä. No, jos me sitten otetaan, seurataan enemmän tarkemmin Bressoa, niin mikä erityisesti teki Robert Bressonista ehkä suurimman eurooppalaisen elokuvan tekijän? Omalla itselleni se on sitä, tai menee kolmen kärkeen, mutta mitkä oli ne jutut, miksi Bresson varmasti säilyi elokuvahistoriassa kauan? Se on siihen monta vastausta. Henkilökohtaisesti se tyylin puhtaus, virheettömyys, vaikka sitä pidetään vaikeana, niin se on hirvittävän yksinkertaista toisaalta. Siellä ei ole symboleja, ei mitään tällaista. Se ei, että jos sen tietyn kerrontaratkaisun pätkinnän kestää, niin sitten se on hyvin helppoa katsoa. Myös se, että se tiesi just mitä teki, ja se oli hirvittävän ankara siinä omassa systeemissään, samoin kuin Tarkovski ja Ingmar Bergman parhaimmillaan. Bergmanä tosin oli näitä hutilyöntejä aina silloin tällöin, se kokeilee vähän kaikkea. Sen koko tuotanto ei ole yhtä puhdas, mutta Tarkovski ja Bresson esimerkiksi kyllä kestää. Osu pitkälti myös, ja suuri osu. Sä viittasit tuohon jo alus hartauteen, hiljaisuuteen. Näistä herroista vain Robert Bresson pääsi mukaan siihen Matti Paloheimon tai
uskon te elokuvassa kirjan ohjaajiin, epäilemät siis kaikki viittauksilla, mutta puhumattakaan varsinkaan siis Pratomsenin leppymättömiin, joka taas sitten yhdistää Hartauren uskonnon ja freudilaisuuden ja ehkä ennen kaikkea marksilaisuuden tai vasemmistolaisen maailmankuvan. No mennään politiikkaan siinä päässä, että kuinka poliittisena hahmona voidaan Robert Bressonia lukea? Siis tietyt elokuvat on paholainen luultavasti on varmaan se poliittisin, ainakin sen näyttää ulospäin helposti poliittisimmalta. Siinä on ennustettu oikeastaan kaikki, mitä tällä hetkellä tapahtuu 70-luvun lopulla jo. Jotkut elokuvat ei ole ehkä niin poliittisia. Tietenkin siellä on Kuolemantuomet on karattu, on vastarintaliike-elokuva, mutta ei sitä siinä kauheasti korosteta. Jeanne d'Arc on oikeudenkäynti-elokuva, mutta ehkä tämmöinen siis agitrop-tyyppinen politikointi ei Bressonia niin kauheasti ainakaan siinä vaiheessa uraa kiinnostanut. Että se on kuitenkin enemmän yksilöistä humanismia, mutta nämä kaksi viimeistä elokuvaa on kyllä umpipoliittisia. Suurin piirtein voi sanoa poliittisimpia elokuvia, mitä koskaan tehty, ja järkyttävän armottomia. Aivan, siis samaa mieltä, väristykset kulkee, taas kuulla näitä sanoja joltain muulta. Kuulla niitä elokuvatutkija Lauri Timoselta. No, jos mennään vähän päästä siihen prosessiin, mennään noiden kaikkien kolmen kirjan tekemiseen prosessiin, mutta sitä ennen, niin ota siitä välittömästi suoraa Kankaalta näkyvästä ja Kankaan takaa näkyvästä maailmasta noita Bressonin vaikutteita kirjallisuudesta, musiikista ja kuvataiteesta, johon kirjassa myös viittaa juuri sitten kuvataiteilijana, mutta se voidaan tässä niin. Mitkä ja ketkä taiteentekijät oli isoimpia tai merkittävimpiä Bressonin vaikuttajia? No siis Dostojevski ylivoimaisesti. Ja siinä mielessä vähän Bressonille pelottavana peikkona, että se ei koskaan suosunut virallisesti filmaamaan mitään Dostojevskin suuria kuuluisia näitä isoja teoksia, vaan ikään kuin näitä vähän huonompia, tai sanotaan, ei ne yhtään huonoja ole, mutta ei niitä niin kuin päätöksiä, näitä novelleja. Sitten ne muut versiot on vähän epävirallisia. Taskuvaras on toki Rikosrangaistus, mutta ei ihan täysin. Sitten taas Raha, joka päättyy tähän kirvesmurhaan, niin vaikka se perustuu Tolstoin novelliin, niin sinne se on tuikannut tämän Rikoksen ja rangaistuksen kirvesmurhan, vasta sinne se uskasi laittaa sen. Taskuverkassa ei ole mitään tappoja. Sitten taas Paholainen luultavasti on Riivaajat aika suoraan. Baltasar perustuu idioottiromaanin tiettyyn kohtaan. Dostojevski siellä joka puolella, mutta ei kuitenkaan. Bresson kunnioitti sitä niin näin valtavasti, että se ei halunnut sitä virallisiin kreditteihin oikeastaan, kun näissä kahdessa, siis Suloinen nainen ja Neljöitä Pariisissa elokuvassa, joita monet ehkä pitää, no ei siinä tuotannossa ole heikkoja lenkkejä, mutta sanotaan vähän heikompina, että ehkä ne on niitä pääteoksia monen mielestä. Sitten tietenkin Bernanos on hyvin tärkeä, kaksi filmatisointia siltä, ja joka tavallaan onkin ankaruudessaan aika lähellä Ranskan Dostojevskia. Maalaustaiteen puolella on hyvin paljon vaikeampi, siis johtuen siitä, että Bresson on niin kummallinen, että se väitti olleensa maalari, ja siitä liittyy niin paljon erilaista tietoa, että
esimerkiksi että hän lopetti jo 30-luvulla, koska se aiheutti hänelle niin paljon hermostressiä ja tällaista. Hän oli liian hermostunut. Psykiatri kehotti häntä lopettamaan maalaamisen. Toinen hänen ystävänsä versio kertoi, että hän maalasi koko ikänsä ihan loppuun asti. Ja hän oli hyvin vanhaksi. Mutta se jännä juttu on se, että missään yksikään tutkija ei ole löytänyt tietoa yhdestäkään hänen näyttelystään, yhtäkään kuvaa yhdestäkään hänen maalauksestaan. Se on siis jo sinä aikana nykyään tietenkin, kun kaikki on kuvaa tuolla, että mistä tahansa löytää kuvaa, mutta siis se on aika ihmeellinen asia. Se vaan pistää miettimään, että millä tavoin hän oikein suojeli tätä omaa imagoaan ja mitä ihmettä ne maalaukset olisi ollut sitten. Mutta yhtään maalausta ei ole kukaan nähnyt käsittääkseni Bressonilta. Näkisit sä, tämä kysymys tulee aivan hatusta, mutta että Bressonin lavastuksessa tai elokuvien taustakuvissa, niin onko siinä jotain semmoista kuvataiteeseen liittyvää, että sieltä voisi jotain taidesuuntausta tai muuta, vai onko niissä taustoissa maalauksellisuutta? Musta ne nimenomaan ne asetelmat on, että juuri se, että siellä on joku jalka ja puolikas puurunko ja ikään kuin, mitkä on normaalissa jalkakerronnassa kiellettyjä asioita, kaikki tämmöinen, että se poimii näitä yksityiskohtia, mutta mä en tiedä, en uskalla kyllä mennä väittämään, mihin tiettyyn taidesuuntaan ne kuuluu. Siitä on tehty kokonainen kirja, missä sitä vähdetään surrealistiksi, siihen ei ole mitään todistusta. Siinä kirjassa on 8 jotain hammastahan mainosta, mitä se teki nuorena miehenä mainostoimistolle. Mutta ei ne nyt ihan surrealismia vielä ole, ja vaikka olisivatkin, niin mikä hänen elokuvissaan ei viittaa surrealismiin. Se oli kyllä Kleen kaveri ja kaikkea tällaista, ja tietenkin, koska pyöri samoissa kortteleissa niinä vuosina, kun vuosikymmenenä, kun surrealismi kukoisti, niin tunsi kyllä nämä porukat, mutta se on just siitä niin kummallinen hahmo, että siitä ei oikeasti kukaan tiedä yhtään mitään. Siitä on kaikissa ulkomaisissa kirjoissa samat 3-5 liuskaa, samat elämäkertatiedot. Siitä muun muassa väitetään, että se oli nuorena gigolo, mikä ei sovi niin kuin mihinkään yhteen, mitä mä oon siitä muuta lukenut. Että tämä ujo kummallinen mies olisikin ollut joku rattapoika, mutta tällaistakin on sitten jossain. Se olisi mahtavaa, jos näin olisi ollut. Se olisi aina pitää olla joku viilto ihmisen persoonassa tai joku poikkeus. Se olisi hienoa, mutta mä en käy siihen tietenkään väittämään mitään. Joo, nyt mä yhtäkkiä avahdun, että aika on kulunut ihan helvetisti. Ja vasta vielä ei tullut ensimmäistäkään kysymystä. Niin mennään ja ylitetään aika kevyesti, mutta mennään tähän prosessiin. Eli sä et päässyt tapaamaan Bressonin leskeä, vai kuinka oli? No en mä yrittänytkään. Siihenkin liittyy vähän siis tämmöisiä. No, siihenkin liittyy vaihtelevia tietoja, että onko se helppo vai hankala, että estääkö se kaiken heti. Mä kyllä tiesin, missä se asui, ja mä olin apurahalla Pariisissa monta kuukautta. Mä näin ikkunasta sekä Notre Damen tornit että sitten melkein Bressonin asunnonkin, ja luulakseni se asuu siellä vielä hänen viimeinen vaimonsa ja leskensä. Mutta en mä edes yrittänyt, että se pelotti mua vähän liikaa kyllä, suoraan sanottuna, että jos se olisi ruvennut hankalaksi vaikka. Ja Niin mä oikein sellaiset tilanteet sitten, ne on luovalle prosessille aika raskaita. Mutta Dominic Sanda oli kyllä mukana kirjanteossa, se oli kannustava läsnäolo. Se oli suuri hetki mulle. Ei sitä nykyään kukaan edes tiedä, kuka se on, mutta mun äitini tietää ja mä tiedän, niin se riittää. Jollain lailla sitten, paitsi siis nämä hahmot on erittäin kiinnostavia ja huomattavan tärkeitä elokuvan, mutta myös siis elokuvan ulkopuolelta olevina hahmoina, niin kiinnostava asia toki, kun tässä lavalla on tietokirjailija ja elokuvan tutkija, niin
miten ota vastaa sitten siihen asti, kun seuraavat heittää meidän lavalta ulos. Eli lyhyesti vaan, kuinka sä sait, mitä kautta tuli sitä Fassbinder-tietoa ja Fellini-tietoa, ja sitten vastaa laveammin siihen, että mitä kautta sä hankit kumminkin 1000 sivun verran aineistoa Pressonin, Pressonista niin, että sä saat siis tommosen materiaalin kasaan. No ei mun metodeissa mitään kauhean mystistä. Se on ollut näissä kaikissa kolmessa kirjassa sama, että mä tietysti mä niistä lukenut kirjoja siis kauan sitten etukäteen, mutta kun projekti alkaa, niin mä katson ne leffat siis lukematta yhtäkään kirjaa näistä aiheista, että mä saan sen niin kuin oman, sen mitä mä löydän sieltä itse, jos toivottavasti jotain löydän. Sitten vasta sen jälkeen, kun mä oon tehnyt ikään kuin omat muistiinpanot niistä ja sellaisen peruskartan, niin sitten mä rupean lukemaan niitä kirjoja. Kyllähän näistä kaikista on kirjoitettu paljon, että ainakin sitä teoreettista puolta löytyy sitten ja sen tyyppistä faktaa, mutta mä niin kuin ensin yritän itse ihan alasti ymmärtää, mitä siellä tapahtuu ja sitten tarkistaa sen jälkeen kaikki virheeni vasta myöhemmin ja niitä kyllä löytyy sitten paljon. Mut sait sä Pressonista jotain semmoista matskua, jota et itse ole mistään lukenut? Siis meinaa juuri kiertämällä nurkkia, jututtamalla tuttuja, puolituttuja tai yhdistämällä asioita toisin kuin kukaan muu on ennen tehnyt? No siis ei mitään haastattelumateriaalityylistä, mutta kyllä mä väitän vähän niin kuin tässä vanhassa elokuvassa Psykopaatin jäljellä, missä siis onko se nyt poliisi vai FBI-agentti jahtaa sarjamurhaaja, niin kyllä tutkija samalla tavalla, kun mäkin asun siellä tosiaan keskellä metsämökkiä 2 vuotta yksin kohteeni kanssa, niin siinä löytää tiettyjä tasoja, kun sen materiaalin kanssa on oikeasti siellä ihan vaan kahdesta ja kukaan ei häiritse eikä puutu mihinkään, niin kyllä mä uskoisin, että tuolla on jotain uuttakin hänen persoonastaan löydetty. Ei mitään virallisia tietenkään elämäkertafaktoja tai sellaisia mullistavia uusia tietoja, mutta mä luulen, että sen persona tuolla paremmin esiin kuin missä aiemmassa Presson kirjassa, koska mä oon varastanut niistä aiemmista kaiken tuonne mukaan, niin että se on myös siellä mukana, mutta mä luulen, että sen hahmo on vähän tuossa vielä selkeämpi, mikä hän oli miehien. Tai sitten mä oon erehtynyt pahasti, mutta sekin on mahdollista. Mutta jokainen näistä kolmesta herrasta, 2 saattaa olla herrasmiestäkin, Fassbinder ei välttämättä ollut herrasmies aina, mutta niin on tullut mulle hyvin läheiseksi. Ja kyllä jossain toisessa ulottuvuudessa varmaan pitäisi heitä ystävinä. Niin että, mutta nämä on näitä tutkijan häiriintyneitä mietteitä. No mutta nyt me kiitämme elokuvan katsojat ja kirjojen lukijat Lauri Timosta tästä järkälemäistä operaatiosta. Ja viimeisenä sana vielä, että operaatiohan jatkuu, että se ei jäänyt suinkaan näihin livareisiin. Juu, seuraava trilogia on jo aloitettu tammikuussa. Nyt mennään avalle preerialle. John Ford-kirja ensimmäinen. Sitten tulee lisää Amerikkaa sen jälkeen. Hyvä. Kiitoksia, Lauri. Kiitos yleisölle.